No niin, eli tervetuloa tämänkertaisen videon pariin. Tällä kertaa meillä on varsijousi, EK:n varsijousi esittelyssä. Ja tämähän on siis luvanvarainen ase. Tai eihän tämä ase, tämähän on jousipyssy. Mutta siis tämä on kiikaritähtäimellä varustettu malli. Tuo kiikaritähtäin on kyllä aika surkea. Sitten tässä on tämä vetonaru. No, mikä tää nyt on viritysnaru nimeltään mukana. Tämmönen. Mullahan ei tässä niinku vielä ole mitään kokemuksia. Mä en ole kertaakaan täällä käynyt vielä niinku ampumassa, mutta mun käsitykseni mukaan niin se on jotenkin varmaan tästä niinku toi. Jotenkin toi viritys tapahtuu varmaan tästä. Mutta mä en niinku ymmärrä. Tää on niin järjettömän kireä tää. Älyttömän kireä tää tota niin tää systeemi. Mä en oo niinku oikein ymmärrä. Et onks tässä nyt niinku kaikki ihan niinku kasattu oikein. Jotenkin ihmetyttää, miten tuo on noin jäykkää. Se ei sit siitä lähde kumminkaan tulemaan toi. Onko mä kasannut tämän väärin? Sekin voi olla mahdollista, mutta mä en niinku noita... Kyllä mä mun mielestä niinku ohjeiden mukaan kasasin tän. Vehkeen, että kyllä se tostaan se pitäisi lähteä toi. Tää virittäminen. Kyllä tästä on, mutta nämä on vaan niin älyttömän jäykät, että mä en vaan ymmärrä tätä hommaa, että jos joku on viisaampi, niin voi kommentoida video, että toi on nyt toi EK varsijousi kärkkäiseltä tuli hommattua, että siinähän sitä sitten mulla on vielä toi taljajousi tossa, mutta mä nyt tein tästä varsijousista ensin tän esittelyn, ennen kuin mä siirryin sit siihen. Ja tämähän on nyt tosissaan, täällä tulee uusitulta luolalta tää video, että siinä mielessä täällä on vielä paljon semmoista. No siinä nyt näkyy muutama kone taustalla. Mutta niin, tämähän on toi pöytähän on täynnä noita koneita. Mun täytyy toi kuvakulmakin katsoa sit vähän paremmin, kun mä tiedän, miten mä otan noita videoita, mutta... Joo. Mutta tämmönen video tähän nyt tuosta EK varsijousesta. Jos joku tietää, miten tuota käytetään tai viritetään ja muuta, niin voisi laittaa kommenttia tuohon viestikenttään tai muuta, ketä tietää tästä mallista jotain. Että mullahan se on täysin tuntematon, mutta mä haluaisin kyllä päästä pikkuhiljaa kokeilemaan kyseistä laitetta. Täällähän mulla on, täällä on itse asiassa täällä on tää nuolisetti. Tämmöset nuolethan tuossa on mukana. Että näähän on tämmöset muoviset. Että täällä ei, näillä ei paljon totani, heiluta, mutta kyllä nyt alkuun menee. Mutta tosissaan tämmönen video täältä. Tää tuntuu todella hyvältä tää. Tää on niinku nyt säädetty aika hyvin. Toi pitäis säätää vielä enemmän tonne. Tässä on säädötkin vielä vähän tekemättä. Toi pitäis olla ehkä vielä tonnenpano. Mä saisin vielä paremman otteen, mutta... Ja tämähän on siis luvanvarainen. Tämähän ei ole mikään niinku... Tää ei tarvi aseenkantolupaa eikä mikään. Sitä mä kyllä ihmettelen, miten tää on niinku... Tuolla voisi tehdä tosi pahaa jälkeen. No kyllä sitä jousipyssyläkin saa. Tavallisella jousipyssyläkin saa jo, jos se siitä on kiinni. Mutta kumminkin, kun tuo jousiammunta on nyt mun harrastus, niin mä haluan kaikki jousityypit käydä läpi. Kumminkin. Kaikki mahdolliset pitkäjouset ja kaikki vaistot ja kaikki. Että mulla on toi tähtäjousi on ja taljajousi on ja sitten toi varsijousi. Mutta näihin kuvia tunnelmiin täältä
näihin luolamaisiin tunnelmiin. Ja muistakaa tilata kanavaa. 50 tilaajan spesiaali meillä on sitten todella... Se on kananmunan pallomeri, mikä on tulossa tämän kevään aikana. Tämän kesän aikana. Et siihen on nostettu jo semmoinen puhallettava tuommoinen vesiallas ja sitten siihen kipataan. Sitten mä tuun sieltä pommilla. Että se kannattaa tilata kyllä kanava. Jos haluatte nähdä kunnon 50 tilan spesiaalivideo, niin 50 kun tulee täyteen, niin tulee ensimmäinen spesiaalivideo. Että kehottaisin tilaamaan kanavaa ja pistäkää sanaa kiertämään. Kannattaa tilata ehdottomasti kanavani näihin kuvia tunnelmiin.